Hei, mä olen Timo Kaunisto, uuden ajan talonpoika Alastarolta, Varsinais-Suomesta. Mä olen keskustan ehdokkaana europarlamenttiin ja mulle tärkeitä asioita Euroopan parlamentissa on nimenomaan ruokaan, maatalouteen, maaseutuun, metsiin ja ympäristöön liittyvät asiat. Ne ovat asioita, joita myös Euroopan parlamentissa käsitellään nimenomaan maatalousvaliokunnassa ja ympäristövaliokunnassa. Ja jos tulee valituksi, niin juuri niihin valiokuntiin haluan jäseniksi. Mä olen lähtenyt tähän vaaliin teemoilla, jotka liittyvät ennen kaikkea siihen, että meillä ruokaketjussa ei ole tällä hetkellä oikeudenmukaisuutta. Ne, jotka tekevät eniten, eli maanviljelijät, saavat ruokamarkasta vähiten. Ja se, mitä meillä on tapahtunut, on se, että meillä on hyvin vahva kauppa, joka on onnistunut saamaan lisää osuutta ruokaeurosta. Ja tämä osuus on ollut pois maataloudesta, se on ollut pois elintarviketaloudesta ja se on ollut pois kuluttajalta. Me tarvitsemme reilumpaa politiikkaa ja reilumpaa lainsäädäntöä ja tätä tehdään osaltaan myöskin Euroopan parlamentissa. Niihin asioihin haluan siellä vaikuttaa. Toiseksi Suomi on luonnonvaroiltaan, uusiutuvilta luonnonvaroiltaan maailman mittakaavassa suurvalta. Me tarvitsemme uusia työpaikkoja, me tarvitsemme rohkeaa askelta pois vanhasta öljytaloudesta kohti uusiutuvaa biotaloutta ja Suomen pitää näyttää siinä tietä. Tässäkin eurooppalaisella polulla haluamme olla kärjessä ja haluan olla vaikuttamassa siihen, että Suomi siirtyy uusiutuvan energian mallimaaksi. Kolmanneksi haluan vielä nostaa esille sivistyksen, koulutuksen ja kulttuurin merkityksen. Keskusta on sivistyspuolue. Me olemme aina lähteneet siitä, että ihmisarvon kunnioittaminen on tärkeintä ja tässä ilmapiirissä, joka nyt Euroopassa vallitsee, on syytä olla huolissaan siitä, minkälaisia puheita meillä ja muualla voimistuvan maahanmuuton ja monien työttömyyteen liittyvien ongelmien vuoksi käytetään. Keskustan on tässäkin näytettävä tietä ja pidettävä sivistystä, kulttuuria, koulutusta vahvasti esillä ja myös Euroopan unionin tulee ottaa nämä kysymykset vakavasti ja viedä näitä asioita eteenpäin. Se on myöskin eurooppalaisen kilpailun ja tulevaisuuden mittari. Timo Kaunisto, uuden ajan talonpoika Alastaro.